Hei, mä olen Denzel Washington. Mikä sinun nimi on? Mä oon Bentescari. Bentescari. Se on sama nimi kuin sille hiihtäjälle. Joo, niin taitaa olla. Onko hän sukua? Ei käsittääkseni. Niin oli. Sulla on joku koppi mukana. Joo, mun isoisäni Hans Kaari oli kaukopartiomies. Aha, onko hän nimeltään kaukopartio? Niin sä sanoit, että hän on hanskari. Joo. Oliko hän hanskatehtailija vai oliko hän muuten vain? Ei ollut ihan kenkätehtailija. Aha, hän kenkiä valmisti. Onko tämä kengästä tehty? Niitä on tuotu sotasaalina tuolta Vienan Karjalasta. Tämä on jonkinlainen silmäkuppi vai mikä tämä on? Mä luulen, että tämä on ortodoksisen perimätiedon mukaan. Siellä on siis kaiveruksena käsittääkseni kirkkoslaavia. Ei, se ei ole kyllä kirkkoslaavia. Teitkö... Sä varmaan haluat tietää, mikä täällä on kaiverettu. No jos sä voisit kertoa. Mä kerron. Täällä on nimittäin, hommat sä, et kai sä pahastu, jos mä kerron sulle, että täällä näkee, että täällä on Reino. Reino, joka oli porilainen palomies, joka teki itsemurhan. Itsemurha siis? Niin, hän oli sellainen palomies, joka teki itsemurhan. Hän poltti itsemurhan itselleen. Niin sä varmaan haluat tietää, että mitä ainetta tämä on. Mitä sä itse luulisit? Mitä ainetta se on? No siis mä luulisin, että on jonkun asteista kultaa. Niin sä varmaan luulisit varmaan, mutta tiedätkö mitä? Tämä on läkkipeltiä. Aha. Joka ei ole minkään arvoinen. Ai niinkö joo? Niin. Onko tämä ollut suvussasi kauan jo? On siis. No ota pois se sieltä suvusta. Muistaa, että 43 tai 42. Ja tiedätkö mitä tällä voi tehdä? No. Tällä voi heittää ihan tolleen noin vaan.